Kai sitä täytyy puhua hiukan ydinvoimastakin. Minä en tule kannattamaan sitä, että seuraavan hallituskauden aikana myönnettäisiin lupia vieläkin uusille ydinvoimaloille. Tätä blogimerkintää tehdessä Anni Sinnemäki ilmoitti, että tämä asia on vihreille kynnyskysymys ja hyväksyn sen. En vastusta ydinvoimateknologiaa fundamentalistisesti, vaan puhtaasti käytännön syistä olen sitä mieltä, että Suomeen ei tarvita enää lisää ydinvoimaloita. Mikäli nykyinen rakenteella oleva joskus saadaan käyntiin ja mikäli seuraavat 2 ikinä sattuvat osoittautumaan taloudellisesti kannattaviksi, mitä vahvasti epäilen, niin se jo yksinomaan aiheuttaa sen riskin, että Suomessa tulee ydinvoiman viejämaa niin, että meille itsellemme jäävät jätteet ja ongelmat. Ennen kaikkea minun ydinvoima lisärakentamisen vastustukseni johtuu siitä, että meidän on nyt juuri oikea aika tehdä kansallinen muutos ja ryhtyä tekemään energiaa ja osaamista siitä, mitä meillä on itsellämme. Runsaasti erilaisia bioenergian vaihtoehtoja. Varsinais-Suomessa 2/5 maakunnan sähköstä voitaisiin tuottaa tuulivoimalla ottamatta vielä käyttöön saariston maisemallisesti herkkiä kohtia. Biokaasulla voitaisiin tehdä 10% liikennepolttoaineista. Meillä on Satakunnassa 60 yritystä, joilla on aurinkovoimaan liittyvää osaamista. Ja Varsinais-Suomessa valtavasti alaan liittyvää metallin ja elektroniikan osaamista. Nyt juuri on oikea mahdollisuus satsata johonkin aivan muuhun kuin ydinvoimaan. Tästä syystä tulen kannattamaan vihreiden linjauksia ydinvoimasta myös eduskunnassa.